Pyhäsalmen malmiesiintymä sijaitsee Pyhäjärven pitäjässä Oulun läänin eteläosassa. Malmi löytyi Erkki Ruotasen kaivaessa kaivoa kotitalonsa pihaan. Kaivos aloitti toimintansa vuonna 1962. Kaivostoimintaa edelsi nelivuotinen tutkimus- ja rakennusvaihe. Avolouhoksen seinämästä näemme, että malmi on kallioperässä kaltevassa asennossa. Tämä kaavio esittää kaivosaluetta ylhäältä katsottuna. Malmi näkyy punaisena avolouhoksen keskellä. Malmi ulottuu yli 800 metrin syvyyteen kallioperässä. Pyhäsalmen monimetallinen kupari, sinkki, pyriittimalmi liittyy vulkaanista alkuperää olevaan kivilajiyksikköön. Malmin lähiympäristössä kivet ovat malminmuodostuksen yhteydessä voimakkaasti muuttuneet ja kalliomekaanisesti heikentyneet. Kaivoksessa työskentelevät miehet ovat suurimmaksi osaksi alkuperäisiä paikkakuntalaisia. Heidät on koulutettu kaivoksen ja rikastamon vaativiin tehtäviin. Kaivoksen koko henkilökunnan määrä on yli 400. Kaivoskylä on syntynyt kaivoksen läheisyyteen 4 kilometrin päähän Pyhäsalmen asutuskeskuksesta Ruotasen kylän alueelle. Kaivoskylässä on 150 asuntoa, jotka Outokumpu Oy on rakentanut henkilökuntaansa varten. Yhtiön tuen turvin on alueelle syntynyt myös useita kymmeniä omakotitaloja. Kaivostoiminta aloitettiin avolouhintana. Nykyisin malmin louhinta tapahtuu maanalaisena louhintana. Peruskallioon, malmiesiintymän ulkopuolelle, on rakennettu suuri määrä maanalaisia tiloja. Malmin nostokuiluja on 2. Pääkuilu, joka ulottuu maanpinnasta 500 metrin syvyyteen. Ja Ollin kuilu, joka ulottuu maan alla 400 metristä 730 metrin tasolle. Apukuilu toimii henkilö- ja materiaalikuljetusreittinä sekä kaivoksen tuuletuskuiluna. Kuljetusta ja malmin louhintaa varten on rakennettu tunneliverkosto. Toiminta tapahtuu samanaikaisesti eri korkeuksilla sijaitsevilla tasoilla. Maan alla toimii 2 murskaamoa, toinen 400 ja toinen 660 metrin syvyydessä. Louhittu malmi pudotetaan murskaamotasoille kaatonousuja pitkin. Maanalainen työ on koneellistettu mahdollisimman pitkälle. Kaivostyö on nykyään koneenhoitajan työtä. Miehet toimivat itsenäisesti eri työpisteissä, joissa käytetään suuriakin koneyksiköitä. Maanalaiset tiet on päällystetty kumipyöräkalustoa varten. Pyöräkuormaimien pakokaasut puhdistetaan. Pakoputkesta tulee pääasiassa vesihöyryä. Ovilla ohjataan ilman virtausta kaivostiloissa. Raikasta ilmaa johdetaan syrjäisiin kaivostiloihin erillisillä puhaltimilla ja tuuletusletkuilla. Kaivoksen tuuletusta ja tuuletusilman lämpötilaa ohjataan osittain tietokoneen avulla.
Kuljetuskäytävät ovat hyvin valaistuja. Kallion raoista tihkuvaa pohjavettä pumpataan jatkuvasti ylös. Pitkien nousujen louhiminen tapahtuu alhaalta päin. Työssä käytetään kalustoa, joka kiipeää hammastangolla varustettua johdetta pitkin. Toinen menetelmä on käyttää erikoiskoneella tapahtuvaa jyrsintää. Alle 60 metrin pituiset nousut tehdään pitkäreikämenetelmällä. Siinä porataan joukko yhdensuuntaisia reikiä, jotka panostetaan ja räjäytetään ylhäältä käsin 2 metrin pituisina katkoina. Kivipintoja joudutaan monin paikoin vahvistamaan. Käytävien katoissa mahdollisesti olevat halkeamat lujitetaan pultittamalla. Porattu reikä täytetään betonilla ja tuoreeseen betonimassaan työnnetään terästanko. Kivipinnat vahvistetaan lopuksi noin 5 senttimetrin vahvuisella betonikerroksella, joka ruiskutetaan erikoiskalustolla. Louhinnassa tarvittava räjähdysaine valmistetaan maan alla. Pääainesosana käytetään ammoniumnitraattia. Maan alle on rakennettu myös hyvin varustettuja ruokailupaikkoja. Maan pinnalta lähtevä vinotunneli ulottuu lähes 800 metrin syvyyteen. Sitä pitkin voidaan kalustoa siirtää tasolta toiselle ja tarvittaessa maan päällä sijaitsevaan huoltokorjaamoon. Ilman vinotunnelia koneet pitäisi kuljettaa osina maan alle ja jokaista tasoa varten tarvittaisiin omat varakoneensa. Malmin louhintaa vaikeuttavat ensiksi heikkousvyöhykkeet, jotka sijaitsevat malmin kontakteissa. Ja toiseksi malmiin nähden poikittainen, voimakas vaakapuristus, joka näkyy jopa ajoteiden vahvistuskiskojen taipumisena. Louhintamenetelmänä käytetään pääasiassa pienimuotoista välitasolouhintaa. Siinä louhitaan ensin lastaustaso ja 30 metriä sen yläpuolelle louhintataso. Malmia ympäröivä sivukivi tuetaan vaijeripultituksella. Louhoksen pohja avataan suppiloksi lastaustasolta. Avausnousu tehdään pitkäreikämenetelmällä ja malmin pituussuuntainen avaus louhitaan. Louhintareijät porataan pääasiassa sähköhydraulisilla laitteilla. Poratut reijät räjäytetään niin, että viimeisenä paljastetaan vaijeripultein tuettu kattopinta. Räjäytetty malmi putoaa lastaustason aukkoihin, mistä se siirretään pyöräkuormaimella murskaimeen.
Syntynyt tyhjä louhostila täytetään nopeasti sivukivellä tai kovettuvalla täytteellä. Täytetyn louhoksen louhintataso palvelee seuraavan yksikön lastaustasona. Murskaus tapahtuu kahdessa murskaamossa. Maanalaisesta valvontakeskuksesta seurataan tuotannon eri vaiheita. Televisiokameroiden avulla tarkkaillaan murskaimia, malmin syöttöä hihnakuljettimille ja malmin putoamista hihnoilta mittataskuihin. Kuljetushihnoja valvovat vielä sähkömagneetti ja Outokummun kehittämä metallinkappaleiden ilmaisin Metor, joka automaattisesti pysäyttää hihnan havaittua myöhempiä prosessivaiheita haittaavan metalliesineen. Malmi nostetaan 10 tonnin erissä maan pinnalle. Suuri osa avolouhoksesta on täytetty. Täyttö on tapahtunut osaksi poraamalla ja räjäyttämällä avolouhoksen seinää, osaksi siirtämällä sivukiveä varastokasasta. Täyttäminen lujittaa kaivoksen rakennetta. Louhintaa seuraa malmin rikastus. Malmi nostetaan tornisiiloon, josta se syötetään seulottavaksi eri jakeisiin. Seuloilla malmi erotellaan lohkareiksi, paloiksi ja murskeiksi, jotka varastoidaan kukin omiin siiloihinsa. Siiloista malmi syötetään jauhatusmyllyihin. Kolmivaiheisen autogeenijauhatuksen ensimmäiseen vaiheeseen syötetään murske ja lohkareet. Toisessa ja kolmannessa vaiheessa käytetään jauhinkappaleina paloja. Myllyistä poistetaan kriittinen raekoko. Rakeet käsitellään erillisessä Sinkfloat-rikastuspiirissä, jossa erotus tapahtuu raskasväliainelietteessä. Painavat malmikivet uppoavat ja kevyet sivukivilajit kelluvat pinnalla, josta ne poistetaan jätteenä ulos. Jauhetusta malmista erotetaan sykloniluokittimella alle 0,2 mm läpimittaiset rakeet suoraan prosessiin ja karkeampi osa palautetaan takaisin myllyihin. Malmin sisältämien mineraalien erottaminen toisistaan tapahtuu vaahdotusmenetelmällä. Vaahdotuskennoissa lietteeseen puhalletaan ilmaa pieniksi kupliksi Outokumpu Oy:n kehittämällä mekanismilla. Erilaisilla kemikaaliyhdistelmillä saadaan halutun tyyppiset mineraalirakeet kiinnittymään ilmakupliin toisten mineraalien jäädessä lietteeseen. Yksinkertaistettuna tämä tapahtuu Pyhäsalmella seuraavasti. Ensimmäisessä vaiheessa vaadon mukana rikastuu kuparia sisältävä mineraali. Lietteeseen jäävät muut mineraalit. Liete pumpataan toiseen vaiheeseen, jossa vaadon mukana nousee sinkkimineraali. Kolmannessa vaiheessa vaadotetaan rikkiä ja rautaa sisältävä mineraali, pyriitti. Liete, jossa on vielä talteen otettavaa, pumpataan viimeiseen vaahdotukseen, jossa vaahdotetaan baryytti. Jätelietteeseen jää vain arvottomia mineraaleja. Rikastevaahdosta poistetaan vettä sakeuttamalla, suodattamalla ja kuivaamalla pyörivissä rumpuuuneissa. Kaivokselta lähtevien rikasteiden kosteus on yleensä 5–7%. Rikkirikasteesta osa käsitellään painesuotimella, jolla saadaan mainittu kosteus ilman kuivausuunia.
Kuparirikaste sisältää kuparia 20–25%. Sinkkirikaste sinkkiä noin 50%. Ja pyriittirikaste rikkiä 50–52%. Pitoisuuksien erilaisuus johtuu kyseisiä metalleja sisältävien mineraalien omista pitoisuuksista. Jokainen rikaste on lähes puhdasta omaa mineraaliaan. Baryyttirikasteen baryyttipitoisuus on yli 94%. Rikasteet varastoidaan kuljetusta odottamaan rikastamorakennuksen viereen. Prosessissa jäljelle jäävä osa, niin sanottu rikastushiekka, johdetaan 150 hehtaarin laajuiseen neliosaiseen altaaseen. Ensimmäisessä altaassa kiintoaine laskeutuu pohjaan. Viimeistä allasta käytetään myös siian kasvatukseen. Vesi viipyy matkalla keskimäärin 3 kuukautta, ennen kuin se kirkkaana ja selkeytyneenä virtaa vesistöön. Rikastusprosessia ohjataan lukuisin säätölaittein, joiden toimintaa ohjaa tietokone. Lietteiden analysointia varten on Outokumpu kehittänyt jatkuvatoimisen röntgenanalysaattorin, jolta analyysit menevät suoraan prosessia säätävälle tietokoneelle. Tietokone suorittaa 6 minuutin välein prosessilaskelmat ja tekee tarvittavat muutokset. Pyhäsalmen rikastamolla tietokone ohjaa prosessia siten, että saadaan koko kaivoksen kannalta maksimikäyttökate. Saavutetut tulokset ovat kaikkien luettavissa rikastamon seinälle asennetuista näyttötauluista. Tuotteita toimitetaan sekä omille sulatoille että ulkomaille. Kuparirikaste kuljetetaan Outokumpu Oy:n Harjavallan ja edelleen Porin tehtaille, joissa se jalostetaan kupariksi. Sinkkirikaste menee Outokumpu Oy:n Kokkolan tehtaille, missä se puhdistetaan sinkiksi. Rikkirikaste myydään lähinnä rikkihapon valmistajille Suomeen ja ulkomaille. Baryyttirikaste viedään ulkomaille, missä sitä valmistetaan kemikaaleja. Baryyttiä käytetään myös täyteaineena useilla eri teollisuuden aloilla. Malmin käsittely kuluttaa voimakkaasti sekä raskasta kaivoskalustoa että kiinteästi asennettua prosessilaitteistoa. Nykyaikainen tekniikka asettaa lisäksi korkean vaatimustason energian hankinnalle ja jakelulle sekä tuotannon valvonta- ja ohjauslaitteille. Sujuvan tuotannon edellytyksenä on tehokas huolto- ja kunnossapitotoiminta. Nämä tehtävät kuuluvat kunnossapito-osastolle. Kunnossapitotoiminnot keskittyvät keskuskorjaamolle. Lisäksi kaivoksessa ja muissa tuotantotiloissa on hyvin varustetut huoltopaikat. Tulevaisuuden turvaamiseksi ja kaivoksen toimintavaihtoehtojen kehittämiseksi ympäristössä suoritetaan jatkuvasti uusien malmi- ja mineraaliesiintymien löydäntään tähtäävää malminetsintätyötä. Ympäristöstä löydetyt pienet malmierät kuljetetaan kaivoksen rikastamolle käsiteltäväksi rinnan päämalmin kanssa. Ensimmäinen hyödynnettävä esiintymä
oli Keiteleen Kangasjärven sinkkipyriittimalmi.